Moi kaikki! Tää on ihan lyhyt pikainen update. Mä oon ollut vähän kipeä lähiaikoina, pahoittelen sitä, että mä en oo saanut ladattua videoita. Mun ääni oli ihan käheä ja mennyt, mä en oikein voinut puhua, mutta tosiaan tänään mä kuvaan ihan normaali videon, mutta tää on lyhyt update-video. Nimittäin mä oon ensi viikolla 2.–4. päivä Silja Lainin Tubekon risteilyllä. Ja ensi viikolla varmaan osalla teistä vielä hiihtolomaan, joten jos ootte sattumalta tulossa sinne risteilylle tai haluatte tulla, koska siellä on tosiaan muitakin tubettajia kuin vaan mä. Siellä on muun muassa Kauneustubesta on Niina ja Anni. Ja saattaa olla muitakin, mä en ole ihan varma. Mutta tosiaan ei mitään, tervetuloa. Itse tuun tekeen New York Loungeissa kello 17–20.00 lakkauksia ja siellä on myöskin niinku Niina tekee meikkauksia ja sit siellä on kaikkea Q&A-tyyppistä pelaamista. Siellä on tosiaan, tsekatkaa kaikki tubettajat, ketä siellä on. Mä kirjoitan ne vaikka tuohon alas ja laitan myöskin linkin tähän risteilylle. Eli tosiaan mulla olisi tällainen koodi, mä kirjoitan sen tähän ja laitan myöskin tonne alas ja se on TS101602. Ja sillä koodilla sä saat alennuksen ja sä saat, jos sä oot varannut sillä alennuskoodilla, niin sä saat lähtöselvityksessä pienen lipukkeen, jossa kehotetaan vaihtamaan lipuke rannekkeeseen New York Club and Lounge-tilan ovella. Ja siellä tietysti, että jos sä oot muuten vaan menossa sinne risteilylle, niin sä saat sen rannekkeen myöskin sieltä ovelta. Eli mä oon tosiaan siellä New York Loungeissa 2.3. ja kello 17–20.00 mä tein siellä lakkauksia kauden trendisävyillä ihan ilmaiseksi siis. Ja sitten mä oon myöskin 3.3. kello 17–20.00 siellä. Ja ei mitään, toivottavasti teistä osa tulee sinne. Olisi ihan superkiva meinaa nähdä tilaajia ja päästä vähän juttelemaan ja lakkailen kynsiä ja olisi tosi kiva nähdä. Ja tosiaan tästä palaan takaisin normaaliin videorytmiin. Kiitos tosi paljon kattelusta ja toivottavasti nähdään laivalla. Moi moi!